Thank you.
Se on liian lopputurnausta ja sen ensimmäistä välierää, jossa vastakkain on läpinä pallo Helsingistä ja Yleisöstä Joukkueet pelaavat saapuvissa kokoonpanoissa. Vieras joukkue on Yleisöstä Ilves. Uusi joukkueen kapteeni 16 Kosti Lehko. Maalivahti 55 on Honkala ja 1 Jani Saastamoinen. 4 Tuukka Kulti, 5 Jumeli Saunakonen, 9 Niko Puhkinen, 11 Otso Harjamäki, 28 Jumeli Tyykkinen, 31 Jumeli Hietanenki, 36 Jere Varanen, 39 Jumeli Samalainen, 45 Miska Kröön, 66 Mikael Koivonen. Joukkueen kapteeni 7 Emil Matti. Maalivahti 35 Oliver Päivästä ja Aina Kokko. 4 Juuri Vittukannas. 11 Kovatse. 11 Elis Helperä. 16 Anto Tous. Thank you.
Thank you.
ajassa 10.55 otetaan paulo aika lisää. Thank you.
ajassa 17.3. Ylöjärven Ilves aika lisää. Ajassa 17.46, Ylpilä pallo 16, Santo Post varoitus.
7, Katran Paolo, Maare, tekijä 90, Tuukka Vaara, johtaja 24, Eesko Hakunen. Thank you.
Thank you.
Thank you.
Thank you.
ajassa 20.19 Ylöjärven Ilves, neljäs maalintekijä 39, neljäs hämäläinen syöttäjä 9, Niko Kulkkinen, ja samassa ajassa Kapilan pallo, aika lisä. Thank you.
ajassa 31.41 tulee Lillevesa 6. Thank you.
Thank you.